Tällä videolla esittelemme keksinnön, jonka avulla RF-signaali voidaan siirtää katvetilaan ja sen avulla voidaan pienentää käyttäjän saamaa RF-säteilyä. Järjestelmä on huomattavan edullinen rakentaa jo olemassa oleviin järjestelmiin verrattuna. Keksinnön nimi on antennisovitin RF-laitetta varten ja keksijä on Antero Risto. Kun Antero noin 1,5 vuotta sitten esitteli tämän keksinnön minulle, minä en oikein tiennyt mitä sanoa ennen kuin perehdyin keksintöön hiukan lähemmin. En ole varsinaisesti näiden informaatiotekniikan enkä elektroniikan asiantuntija ja sen takia käännyin Keksintösäätiön asiantuntijan puoleen tässä asiassa ja Anteron kanssa lähetimme asian Keksintösäätiön tutkittavaksi. Keksintösäätiö suhtautui alkuun hiukan epäilevästi tähän asiaan, koska antennin liittäminen matkapuhelimeen näin langattomana aikana tuntui hiukan taaksepäin menolta. Mutta sitten tarkemmin perehdyttyämme asiaan, niin huomasimme ja löysimme erilaisia käyttökohteita yllättävänkin paljon ja läheltä normaalia jokapäiväistä elämää. Ja sen takia Keksintösäätiö kiinnostui tästä laitteesta niin, että teki myönteisen rahoituspäätöksen ensin kotimaista patentointia ja pientä tuotekehitystä varten ja myöhemmin vakuututtuaan asian hyödyllisyydestä myös teki jatkorahoituspäätöksen ulkomaista patentointia varten. No niin, me olemme tällä hetkellä Pieksämäen maalaiskunnan poikkeusolojen johtokeskuksessa, joka on valmistunut vuonna 1997. Ja tämä kyseinen johtokeskus varustettiin silloisten määräysten mukaisesti eri viestintävälineiden yhteyksillä, radio- TV-yhteyksillä ja niin edelleen. Mutta kuitenkin jo heti ensimmäisten harjoitusten aikana havaittiin, että olemme pienen ongelman kanssa tekemisissä siinä mielessä, että nämä viestiyhteydet, varsinkin matkapuhelinyhteydet, oli sijoitettu viestihuoneeseen, kuten tämmöisessä pienessä kunnassa, pienen kunnan johtokeskuksessa yleensä on tapana. Ja kun siellä samassa viestihuoneessa toimii myös puhelinkeskus poikkeusolojen aikana, siellä on viestimestarin toimintaa ja niin edelleen, niin havaittiin välittömästi, että matkapuhelimen ja matkaviestimen käyttö on siellä miltei mahdotonta, jotenka ruvettiin painiskelemaan ongelman kanssa, jolla voitaisiin ratkaista erinäisiä asioita ja nimenomaan tämä kuuluvuus muualla kuin tuolla viestihuoneessa. Ja tämän johdosta otettiin yhteyttä paikalliseen puhelinhuoltoon, josta sitten saatiin tällainen nimi kuin Antero Risto, joka sitten rupesi kehittelemään laitteistoa, joka mahdollistaa matkapuhelimen käytön. Tässä tapauksessa johtokeskus pöydän ääressä. Ja tämän kehittelyn tuloksena on syntynyt tämmöinen prototyyppi tänne meidän johtokeskukseen ja 6 eri pistettä. Tässä on varattu nyt tällä hetkellä 4 kappaletta, on kunnanjohtajalle, tekniselle johtajalle, palopäällikölle ja sitten yhteisesti muille viestikeskuksessa olijoille 4 eri pistoketta. Sitten on viestihuoneessa, on viestimestarille ja tarvittaessa kunnan keskuksen hoitajalle. Ja tämänhetkisten kokemusten perusteella olemme erittäin, onnistuneen laitteiston parissa.
Olemme suorittaneet erilaisia testauksia laitteistolla useamman puhelimen kanssa, jopa 6 matkaviestimen yhtäaikaisessa käytössä, jolloin kaikki on toiminut erinomaisesti. Laitteisto on erinomaisen helppo asentaa puhelimeen, kun on kyseessä tavallinen kännykkä, olkoon merkki sitten mikä hyvänsä. Antennisovitin käy jokaiseen. On tämmöinen, voisiko sanoa, lätkä kyseessä, joka tämmöisen kumiremmin avulla kiinnitetään puhelimen takaosaan. Tämän jälkeen puhelin on valmis käytettäväksi ja tälläkin hetkellä siellä on kuuluvuus parasta mahdollista luokkaa. Tämän jälkeen soittaminen on mahdollista. Ja kuten mainitsin äsken, olemme testanneet sitä 6 eri puhelimen kanssa. Tämä on samaan järjestelmään menee, kaikki liittyy tuolta johtoyhteyden kautta ulkoantenniin. Ja oikeastaan se ongelma, joka meillä oli, niin on ratkaistu ihan tällä laitteistolla. Matkaviestimen käyttömahdollisuus tuli mahdollistaa sisäasiainministeriön asetuksen mukaisesti, joka tuli voimaan 1. päivä joulukuuta vuonna 2001. Ja siellähän edellytetään, että matkaviestintä voidaan käyttää väestösuojatilassa, mutta sitten siellä tarkemmissa määräyksissä myös mainitaan, että matkaviestimen käyttö tulee olla valvottua. Ja kyseistä laitetta käytettäessä pystytään valvomaan tämä käyttö. Voidaan antaa laitteisto tai tämä niin sanottu lätkä, antennisovitin tarvitsijalle ja antaa hänelle esimerkiksi tietty aika, jonka hän voi käyttää sitä ja sen jälkeen seuraava ja niin edelleen. Silloin ei tule ruuhkaa sieltä eikä yleensäkään nämä viestimet tukkeudu sitten ja keskusyksiköt. Lisäksi vielä, mitä todettiin tuossa alkuun tuosta viestihuoneesta soittamista matkaviestimellä, niiden muiden häiriöiden lisäksi, niin tietenkin yksi häiriö on se, että kun on olemassa monenlaisia tyyppejä eri matkapuhelimista, eri merkkisiä matkapuhelimia, joihin kaikkiin täytyisi olla oma sovittimensa kuin aikaisemmin meilläkin oli. Jouduttiin hakemaan yhteen puhelimeen tällainen, toiseen tällainen, kolmanteen tällainen ja niin edelleen, joten tässä ei pysytty mukana. Ja tänä päivänä sitten on yksi ja ainut, kaikkiin puhelimiin yksi ja ainut sama laite käy. Joten päästiin eroon tästä johtovyhdistä ja erilaisista sovittimista. Ja nyt sitten vaan kytketään edelleen tämä kumiremmin kautta tämä sovitin puhelimeen ja se on käyttövalmiina välittömästi. Jorma Aaltonen. No niin, puhelinyhteys on. Kyllä. Ja samanaikaisesti voidaan ottaa sitten tällä puhelimella Ja täällä myös yhteys. No niin, nyt on kaikissa neljässä puhelimessa saman antennin kautta niin yhteys ja yhteys pelaa. No niin, tässä on tämä NMT 900 takana on tämän radiohuoneen 2 lätkää ja sitten GSM-antennin takana on laitettu noin 4 kappaletta johtokeskuksen lätkiä. No niin, tämä sama järjestelmä samalla periaatteella voidaan tehdä mille taajuusalueelle RF-laitteelle hyvänsä tämä systeemi. Niin kuin nyt tässä väestönsuojassa niin voidaan käyttää matkaradiota myös. Nyt se ei kuulu, mutta kun suoritetaan kytkentä tuolta, niin eli tällä tavalla voidaan käyttää ihan normaalia ularadiota väestönsuojassa, josta ulkoantennista on tähän säteilijään kytketty antennisovittimeen signaali. Kun muussa tapauksessa tässä täytyisi olla ulkoantenniliityntä, jolla voitaisiin kytkeä tuohon.
Joo, täyskenttä. Joo. Kyllä. No, nythän se tuli jo. No niin. Täyskenttä. Joo. Ja nyt tässä näkyy sitten tämä toisen mallinen puhelinkin, jossa on ulkoantenni. Joo, Tai tuommoinen töpöantenni. töpöantenni. Nyt ollaan kellaritiloissa olevassa laitetiloissa ja täällä on ongelmana, että ilman tätä sovitinta kännykällä ei voi saada tätä yhteyksiä. No niin kuin näkyy, niin siinä ei ole tolppia ollenkaan ja sitten siirretään puhelin tähän telineeseen, jossa on tuo antennisovitin, ilmestyy jo heti. Ensin yksi tolppa ja nyt toinen tolppa. Eli tällä tavalla ulkoantenni kytkettiin antennisovittimen kautta tämmöisen Nokian 6000-sarjan niin sanottuun kylmään telineeseen.